Nooni. Siinä on jättitykki ja kenkä. Aina joku laittaa postilaatikkoon näitä, niin laitetaan välillä kenkää. Oi saatana. No niin. Taas sytytyslanka tosta. Kunnolla tosta niinku hollille. Nooni. Otetaan se sinne. Ja nyt tän jättitykkä on kengässä. Kenkä. Sytkäri. Miten tästä käy? Ai vittu. Käy aika huonosti. Musta tuntuu kanssa. Otettiin vastaan. Ui. Mitäs kengälle kävi? Tuossa on jättitykki. Kato kenkää. On ihan hienossa kunnossa. Aika lämpöinen. On hyvän näköinen. Kyllä. Hyvän näköinen. Kenkä on ihan hyvä kunnossa. Juu, kyllä täällä vielä skeittaan pääsis.